Moikka! Mä oon Joonas Tunturi Boatslais. On aika tyypillistä, että monet haluaa tehdä vähän muitakin asioita kuin pelkästään veneillä, eli käyttää vapaa-aikaansa muihin harrastuksiin, mökkeilyyn, golfiin, ulkomaanmatkailuun ja niin edespäin. Jolloin ehkä se oma vene ei välttämättä ole sitten järkevin vaihtoehto, vaan on olemassa muita vaihtoehtoja. No, sit voi ajatella, että okei, sit voi vaikka vuokrata venettä. Se on varmasti myös joillekin hyvä vaihtoehto. Mutta ehkä tämä Boatslice asettuu siihen näiden kahden välimaastoon. Eli sellaisille, jotka veneilee lomalla, mutta myöskin alku- ja loppukaudesta haluaa päästä vesille jonain viikonloppuna, ehkä arki-iltoina, kun on nättiä keliä, niin edespäin. Ja yksi aika kiva etu, mitä moni arvostaa, on se, että se on tuttu vene. Sillä on helppo lähteä liikkeelle. Tietää aina, missä on mitäkin. Ei vaadi sitä esimerkiksi, mitä vuokraveneessä tyypillisesti, että sitten käydään omistajan kanssa tunnin verran ensin läpi erilaisia asioita ja erikoisuuksia, mitä siinä veneessä on. Mutta joo, veneilymuotoja ehkä on niinku just nämä tyypillisesti kolme on omistaminen, yhteisomistus ja sitten vuokraaminen. Niin näillä kaikilla on omat hyvät puolensa ja omat huonot puolensa, mutta tuntuu, että varsinkin kun tämmöisiä yhteisomistu niin kimppaveneitä on toki aina ollut, mutta ne on aika semmoisia vähän kotikutoisia projekteja kavereiden, sukulaisten kesken ja niin edespäin, niin on selvä tilaus ammattimaiselle tavalle hoitaa se yhteisomistus. Eli miksi Boatslice? Se yhdistää veneen omistamisen, vaivattomuuden, niin kuin veneen käyttämisen parhaat puolet. Pääset aika paljon hienompaan, uudempaan veneeseen käsiksi ja veneileen sillä samalla hinnalla, mitä sitten olisi se oma vene. Me ollaan hiottu ammattimainen konsepti ja malli, joka kuitenkin on sellainen, että te veneen omistajat aidosti omistatte ja teillä on päätäntävalta eri asioihin. Mutta me luodaan malli ja tuetaan sitä hommaa. Jes, tervetuloa tutustumaan veneisiin.